Joku ei laita, mä sen mätä lihaa. Ei paskaa. Se tulee ilmaa. Millekä haise? Just alkaa kuulostaa kuuluisit viimeiset, kun mä en alkaa haista mitään. Just. En mä usko siltä pahaa. Just niin. Ei se oo pahaa jo. Haisee samaan Se on semmonen hajuu maistasta jo. En mä tiedä, mistä se mahasta. Täällä haisi jo etukäteen jollekin täällä ulkona. Niin. Ihan kun se on ruokapöydässä alaa. Ei oikeesti mitään No loppuun. niin. Eikö se haisekaan? Oota, no. Ei niin. No käy nyt haistelee sitä, Sanna. Ei se niin paha haista. Ei se niin pahalla haista. Ette työ haista mitään vielä. Iskä on tilannut jotkut huijausversiot. Hyi oikeest saisse. Et saisi oikeesti sitä. No anna nyt niin haistele sen. En minä haistanut mitään. Se on nyt tää joku viallinen. Hei, anna oikeesti. Ei oo Te viallinen. roiski minun päällstä. No, ei se haise millekään. Siis toi ei haise miltään. Tää on huijausta. Ei vittu. Ai jaa. Älä roiski sitä. Saatana. Siis minä en haistanut mitään, mutta minä otan nenän siihen kiinni. Mitä tässä nyt Pakko tapahtuu? tää nyt on laittaa vittu lärviä saatana. Noniin. Nyt syö sitä. Oh oh my god. Oh my god. Noniin, oh my god. Onko hyvä? No. Noniin, hyvä. Iskä. Pystyt siihen. Noniin, sä pystyt siihen. Hei, oikeesti. Se on hiton hyvää. Noniin. Pitää olla lautanen ja leipä. Joo, nyt minäkin haistan sen. Suosittele. Toihan se on kissa kuseelle. No niin, minäkin haistoin sen. Toihan se on kissa. Laita. Mut ei toi niin pahalle kyllä haistu. Pelkässä. Ottakaa mätiä kananmunia, syötäkää ne semmosen imelää hikisukkaa, paiskokaa vähän maahan ja pistäkää Mistä suuhun. maistuuko se nyt se suussa ota erikoisesti? No nyt on ihan saatana suola. Ruotoja kaikki. Niin, no en minä minkään ruotojakaan rupea tätä maistaa. Minä voin ottaa leivän päälle. Mut hei, sä söit sen oikeesti. Tehty, mitä on ollut puhuttu saatana. Toi haisee oikeesti kyllä pierulle. Niin, en mäkään uskonut.